Mitä vittu? Mun sitä kamera päällä. Kuule tuota kameran päällä! Mun vittu ruoat jää kesken. Hei! Nyt on syöttynä ja kamerat rullaa hei. Keep on rolling. Tässä takana näette uuden verenkeräjän. Veden keräjän. Joku vielä saattaa kysyä, että millä saatanan rahalla näitä oikein laitetaan. Osa vastaa tietysti sillä lailla, että aina pitää olla sen verran lainaa, että kun kuolee, niin omaiset on oikeasti surullisia. Paskat ei täällä, ei tässä. Täällä kaikki raha hankitaan niiden työllä ja tuskalla. Käteinen raha on ainut, mikä tässä maailmassa puhuu. Loppujen lopuksi raha ajaa kaiken edelle. Millä ei ole enää mitään väliä. Susta tulee rotta. Minäkin olen rotta, ylpeä rotta. Miksi en? Onhan minulla tämä uusi vesivaraaja. Uusi veden kerääjä! Mutta rottiakin on monenlaisia. On olemassa niitä, jotka rymyää kaikki vessat ja kaikki etsien irtonaista ruokapurkkia, appelsiinimehua tai kondensiomaitoa. Sitten on olemassa niitä paskarottia, jotka tappaa vaikka oman ystävänsä 1000 rubleronen takia. Jos sillä ystävällä näkyy vaikka siistit aurinkolasit, hei, Rakman maksaa niistä 1000. Pistetään kaveri kylmäksi ja varastetaan sen aurinkolasit. Se tarina on kamala, mutta se on todellinen. Maailma on semmoinen paikka, tämä maailma on semmoinen paikka, että täällä ei voi luottaa kehenkään. Ei edes omiin kavereihin. Ei mihinkään. Tässä on tyypillinen rotta. Ensimmäisenä tutkitaan Jari Aarnion huumerahakätköt. Sen jälkeen kaikki mahdolliset laatikot, mitä ikinä vain löytyy. Ja kaikki tavara otetaan, oli se hyvää tai paskaa. Reput on pakko saada täyteen. Tämä on niinku se sellainen, niinku, kuinka rotta toimii. Rotta tonkii joka paikan. Kaikki kelepaa. Mut sitten ruvetaan menemään harmaalle alueelle. Elikkä kanssatoveri on kuollut tänne. Ja sua ei kiinnosta oikeastaan se yhtään mikään muuta kuin sen repun sisältö. Sen kaikki sen sisältö, mitä se on ikinä saanut kerättyä. Sua ei kiinnosta oikeastaan yhtään mikään muuta kuin se, mitä taskuista löytyy, mitä löytyy liiveistä. Sillä oli isompi reppu. Se oli hyvä saalis. Rotta jatkaa rottailuaan. Nyt sä tiedät, tää on se alue, minkä sun ei kuuluis mennä. Hengitys on jännittynyt. Sua jännittää, mitä tapahtuu. Sä tapat viattoman. Sen takia, että sä saat nussittua sen aurinkolasit. Sen kaveri rupee huutelemaan. Mitä? Missä sä Oppe oot? Mitä sä teet sille kaverille? Sä paukutat sen kaverinkin täyteen reikiä. Ihan sitä varten, että sä pystyt kattoon. Onko sillä asiat paremmin kuin sulla? Sä viet ihan kaiken. Aseesta tähtäimen. Ase ei kelepaa, koska ase on liian suuri kannettavaksi, mutta tähtäin kelepaa. Tää vittu, on saatana kumma, kun ei saa syödä vittu silloin, kun on nälkä. No joo, äskeisten klippien perusteella sä jo tunnistit itse rotaksi. Eikö totta? Sä tiedät, millästä se on.
tutkia toisten ruumiita, haistella toisten pikkuhousuja. Viedä aseista tähtäimet, viedä aseet, viedä aurinkolasit, viedä kaikki. Ihan vaan se tonnin takia, mitä Rakmani maksaa aurinkolasista, se on tosi hauskaa. Mut se harmaa alue, minkä sä oot mennyt, tai se musta alue, että sä rupeat ampumaan sun omias, niin se on toinen alue se. Loppujen lopuksi sä huomaat, että kun sä lähet tonne raidiin, sä oot jättänyt repun kotia. Kyllä, toverilla saattaa olla isompi reppu kuin sulla. Kavereita vai ei, onkin toinen asia. Ei välttämättä. Voidaan ollakin, mutta ei välttämättä ollakaan. Senkin yhä edelleen se on se raha, mikä puhuu. Eikä näitä vedenkeräimiä, mitä tässä taustalla näkyy, ei näitä ilmaiseksi saa. Nää maksaa. Seuraavaksi te näette jotain semmoista, mitä ruvetaan menemään aina vain pidemmälle. Ja aina vaan, ja aina vaan, ja aina vaan. Te rupeatte oikeasti tappamaan ihmisiä, kun ne ei vastaa. Miksi? Hiljaisuus on se merkki, jotta sillä täytyy olla jotain, mistä se ei halua puhua. Luutti, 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 aha! Did you find anything? Siis jätkä ei vastannut, vaan lähti karkuun juoksemaan. Miksi? Miksi et sä vastannut? Olisit nyökyttänyt päätäs. Nyt mua kiinnostaa, mitä varten sä lähdet juoksemaan karkuun. Mitä sulla on? Haulikko. Ja vittu yksi lääkeruisku. Tässä kohtaa sä huomaat olevasi niin ahane ja perso kaikille. Se ahaneus on vallannut sut aivan täysin. Sun on vain pakko saada kaikki. Kaikki. Kaikki minulle. Kaikki minulle. Nää toisetkin on täällä etsimässä niinku itsellensä elantoa ja itsellensä pelimerkkiä nappulaa. Mutta paskat niistä. Minä olen yksin valtias kaikkeen. Se on niinku Duracell-pupu. Rotta jatkaa, jatkaa, jatkaa ja jatkaa. Loputtomasti rotta etsii aina vain uutta saalista. Aina vaan uutta saalista. Vaikka tälläkin hetkellä tällä rotalla, joka tässä rottailee, sillä ei ole mitään tekemistä tietokoneiden kanssa, eikä sen kanssa, että tietokoneesta pitäisi jotain osia löytyä. Se ei tarvitse niitä, mutta rotta jatkaa, koska se ei pysty olla tekemättä sitä. Täältä laatikosta sentäs edes löytyy jotain ruokatavaraa ja joku paska tähtäin, PSO-tähtäin. Niitä on monta pudonnut OPSK:ssa mukana. Ehkä se on ihan hyvä. Mut sitten on taas, hei, kato, terve! Siinä taas yksi slaavi kyykkää ja pantiin kylmäksi. Miksi? Siinä oli ase, reppu, askeleita ja naama. Eikä! Siis miten? Ei, siis ei näin voi tehdä, näin ei saa tehdä. Yksinkertaisesti näin ei voi tehdä. Mitäs täällä? Oi, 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 oi. Adari. Adari on huomattavasti parempi kuin tää toinen. Ja on siellä särkylääkettäkin. Särkylääkekin on ihan hyvä. Sitäkin välillä tarvittaa. Tai aika useastikin tarvittaa. Siitä stängilippaat. Lippaat. Ei niistä saa paljon, mutta niistä saa muutaman satasen. Ääniä. Ja pelaaja. Ai saatana! Kyllä se korjaus sitten johonain kohtaan tulee. Se on vaan väistämätöntä. Siis eihän tämän tyylin rottailu niinku aina mene nappiin, eikä todellakaan ole menossa, vaan kyllä luontoäiti korjaa silloin tällöin. Kuten näitte, välillä se on tommoista armotonta paskaa. Aina ei voi onnistua, ei edes kunnon rotta. Joskus vain tulee tilanteita, että sä oot rottailu niin paljon, että kaikki vihaa sua. Kuten tässä äsken tää viimeisin, niin minkä takia? Ei ollut oikeasti edes mitään syytä, se kuitenkin vaan huuti sieltä ja ampui mut. Mut sitten, se hetki, kun sä lähet jälleen kerran ja se reppu jää vittu kotia. Ja sitten lähtee. Suklaata. Reppu, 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 reppu. CPU. Onko muuta? Löytyykö muuta? Löytyykö muuta? Käpsejä ei. Muistikammat. Tai kampa. Reppu, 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 reppu. CPU. Ah,
tyhjää täynnä nämäkin hyllyt. Ei mitään, ei midistä, ei yhtään mitään. Ah, turhaa. Aivan turhaa. Aivan turhaa tuli tännekin juostua. Ei mitään. Täältäpä yleensä löytyy. No niin, siellä on ensimmäinen repun kantaja. Onko se reppu? On. On. Okei, okay, ei mitään, ei tässä mitään, ei tässä mitään. En mä osoitellut sua pyssyllä. Joo, täällä oli niinku... Oikeesti se oli kaveri täällä. Ja onks tos... No ei työtä. Niin toski on vielä yksi. Sitten, mitäs tää tarjoilee? Dormia avain paskaa. Hei. Täällä on reppu. Dyypidyppi. Ei näy ketään muita. Ei näy ketään muita. Jeesus oli paskaa kuulaa. Mitä tää oli? No siltä sai repun. No ei silläkään nyt ollut kuin teepäki. Mutta sinne mahtuu edes jotain. Se nyt on niinku pääasia. Luutti, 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 luutti. Romua mulle, romua mulle. Mistä löytyy? Kas siellä luuraa? Siellä on joku pelaaja. Olisikaan se löytänyt mitä järkevää. Käydään kysyys. Did you find anything? Mm-hmm. I tried to find a gas analyzer. Do you have one? Jopa joo. Okay. Mutta sitten meni kuitenkin sotimiseksi jostain kumman syystä. Vittu tää poleva on paskaa kuulaa. Terve! Mutta ei tuokaan kyllä osaa ampua. Ai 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 ai. Ja henki tässä lähtee. Okei, nyt me ollaan nähty kaikki. Mun kuulat oli aivan paskaa. Mä pilasin oman pelini. Mä pilasin sen kaverin pelin, koska se ei tule pääsemään sieltä pois. Hieno homma. Sai edes jonkun päivän pilalle. Mun päivä ei mennyt pilalle, koska mä tiesin mitä mä olen tekemässä. Mutta sen päivä meni pilalle. Mä todellakin toivon, että silloin näyttiksiä ja kaikkia sun muita mukana. Koska sun pitää muistaa se, että kaikki nää, mitä sä näet tuolla, kenen kanssa hengaat tuolla, kenen kanssa juttelet tuolla, ne on oikeasti sun vihollisia. Mutta nyt on se hetki, kun meikäläinen lopettaa, pistää pillit kiinni, pillit pussiin. Ja lopettaa tän jaarittelun tästä maantavasta rottailuudasta. Sun homma on tilata kanava ja painaa peukkua. Do it! Hop hop!